No niin, tervetuloa jälleen lähetykseen SPVn virtuaaliviikonlopun vastuullisesti vesillä lauantai maraton jatkuu. Tämän osion teemana meillä on veneille turvallisesti ja mulla on täällä keskustelijana kanssani onnettomuustutkintakeskuksen johtaja Veli-Pekka Nurmi, tervetuloa lähetykseen. Kiitos paljon. Ja sitten Harri Sane, joka toimii meillä SPVssä kouluttajien kouluttajana ja Espoon pursiseurassa koulutuspäällikkönä. Tervetuloa. Kiitos. Veli-Pekka, kuinka paljon ehdit vapaa-aikanasi harrastaa veneilyä? Millaista on sinun veneilyharrastuksesi? Mä oon oikeastaan hyvin nuoresta saakka veneily aika paljon pienillä veneillä, moottoriveneillä pääasiassa. Jonkun verran purjehtinut, mutta ei niin paljon. Et sillä voi sanoa, että mä aikanaan aloitin veneilyn myöhäisteini-ikäisenä menemällä Suomen navigaatioseuran saaristolaivurikurssille, että mä halusin ensin vähän opiskella ja sitten varsinaisesti lähtee liikkeelle, ja siitä tämä tie on mennyt. Tietysti yksi semmoinen hyvä oma peruskurssi on ollut, että mä oon meriupseerin reservissä, ja merisotakoulun kurssi oli kyllä tämmöisen vastuullisen veneilyn hyvä peruskurssi. Näin voisi olettaa. Mites Harri, sinun veneharrastus? Joo, se menee kauas taaksepäin, eli kaikki lapsuuden kesät vietettiin Sipoon ja Porvoon saaristossa, ja moottoriveneily ihan alkoi siitä 2-vuotiaasta alkaen semmoisella pienellä peräprutkulla, ja faijalla oli sitten semmoinen 40 Johnson puolikatettu laanaava vene, ja kun mä sain 5-vuotiaana ensimmäisen kerran sen käyntiin, niin sen jälkeen faija sanoi, että sä ajat nyt sitä, ja hän istuu vieressä, ja siitä se alkoi. Ja sitten oli pitkään optimisti, jolla mä sain joskus 90-vuotiaana, ja sillä pyörittiin sitten muutama vuosi, ja 16-vuotiaasta alkaen moottoripyöriä ja parikymmentä vuotta, ja sitten palasin veneilyn pariin, ja eka purjevene, ja ehkä 30 vuotta purjehdittu nyt sitten sen jälkeen. Joo. Siinä on komea veneilytaustaa. Aloitetaan tämä meidän veneille turvallisesti -osio näillä ihan onnettomuuksilla ja Otkesin roolilla. Tällä viikolla Helsingin käräjäoikeudessa alkoi Airiston veneturman oikeudenkäynti. Tämä on siis varmaan useimmille tuttu, mutta kerrottakoon vielä, niin tässä onnettomuudessa moottorivene ja purjevene törmäsivät toisiinsa, ja tässä onnettomuudessa kuolivat purjeveneessä olleet veljekset. Poliisi tietenkin tutkii ja oikeus päättää. Mikä on Otkesin rooli silloin, kun tapahtuu joku tämän tyyppinen onnettomuus? Me tutkitaan samoja tapauksia, mitä esitutkintaviranomainen poliisi, mutta meillä on täysin eri päämäärä. Onnettomuustutkintakeskus tekee omaa työtään pelkästään turvallisuuden parantamiseksi. Ja ihan meidän peruslaista, turvallisuustutkintalaista lähtien, se on sanottu, että turvallisuustutkintaa ei tehdä oikeudellisen vastuun kohdentamiseksi. Että se, että on tietysti tärkeää näissä samoissa tapauksissa, että nämä syyllisyys-, vastuu- ja vahingonkorvauskysymykset käydään läpi, niin meillä ei ole niiden kanssa mitään tekemistä. Että onnettomuustutkintakeskus on esimerkiksi tämän Airiston tapauksen, on tehnyt siitä laajan tutkinnan, julkaissut tutkintaselostuksen, ja se on niin kuin meidän osalta on ollut jo toista vuotta kirjankannet kiinni ja asia selvä. Nyt sitten esitutkintaviranomainen ja oikeusjärjestelmä, oikeusviranomaiset katsoo sitten nämä syyllisyyskysymykset. Ja meillä onnettomuustutkintakeskuksessa, niin meidät on tosiaan täysin erotettu siitä oikeusprosessista, että meillä on esimerkiksi todistamiskielto oikeudessa, kun normaalisti se on rangaistava teko, jos asiantuntija ei saavu oikeuteen, kun haastetaan, ja jos vielä ei puhu totta ja jää kiinni siitä, niin se on rangaistavaa. Niin oikeudenkäymiskaari sanoo meistä, että me emme saa ilmaista oikeudelle mitään, mikä me on tutkinnassa saatu selville. Onko tämä nimenomaan sen takia, että teidän toiminnan varsinainen päämäärä ei silloin häiriintyisi? Kyllä. Se on nähty, että jos samassa prosessissa koitetaan selvittää syyllisyyttä ja parantaa turvallisuutta, niin se turvallisuuden parantaminen jää lapsipuolen asemaan. Että se näkyy kyllä näissä prosesseissa. Näissä on hyvin erilainen näkökulma. Joo. Tässä on erilaisia rooleja. Tässä yhteydessä on oikeastaan ihan pakko kysyä se, että kun tämmöinen onnettomuus tapahtuu, niin meillä on tosiaan oikeuslaitoksen ja poliisin ja Otkesin roolit, mutta sitten meillä on myös tämä
someparlamentti tai sometuomioistuin, miten ainakin omiin silmiin on näyttänyt siltä, että aika nopeasti ja kärkkäästi reagoidaan. Miltä teidän silmiin on näyttänyt tämä keskustelu, mikä näitä tapahtumia aika nopeasti lähtee ympäröimään? No mä sanon sen meidän näkövinkkelistä, että se on surullista se keskustelu. Koska jos ajatellaan esimerkiksi sitä Airiston onnettomuutta, niin erittäin traagiset seuraukset siinä. Ja some, oikeastaan sosiaalisessa mediassa muutamassa tunnissa jaetaan niin kuin jyrkkiä tuomioita ja varmoja käsityksiä, miten asiat meni, niin mä sanoisin, että se on surullista. Et me esimerkiksi me emme käytännössä seuraa sitä sosiaalista mediaa, mutta että se tulee niin vahvasti esiin ja sitten osaksi myös tiedotusvälineiden kautta, että sitä ei voi olla jollain tavalla kuulematta, että mitä siellä tapahtuu. Ja se on tietysti meidän kannalta tärkeää, että me ei lähdetä mukaan siihen. Että siellä saadaan höpöttää ihan mitä lystää, ja me tehdään oma työmme, me selvitetään faktat. Faktojen pohjalta me tehdään analyysi meidän työkaluilla, sieltä putoaa sitten johtopäätökset, ja sitten tulee suositukset. Että totta kai meillä on ihmiset, jotka esimerkiksi vesiliikenneonnettomuuksien parissa on, niin ne on hyvin kokeneita vesillä liikkujia, niin varsin pienistäkin tiedonmuruista tulee ajatuksia, että mitä tässä on voinut käydä, mutta ne ajatukset ei saa viedä, vaan oikeasti täytyy selvittää faktat ennen kuin lyö oman kantansa tai oman käsityksensä lukkoon, koska jos puutteellisilla tiedoilla rupeaa tekemään johtopäätöksiä, niin se on sama kuin arvaaminen, ja arvaamalla yleensä ei tule hyvää lopputulosta, ja sitten voi arvata hyvin pahastikin väärin. Mutta mä sanoisin niin kuin siitä somekeskustelusta vakavien onnettomuuksien jälkeen, että varsinkin onnettomuuden uhreille ja läheisilleen, niin se on surullista seurattavaa. Ja todella, kuten sanoit, niin useinhan, joskushan se on niin, että onnettomuus on vain onnettomuus, että siellä ei ole räikeitä laiminlyöntejä tai mitä someparlamentissa nyt sitten keksitäänkään takana, vaan joskus joku valitettava pieni inhimillinen virhe voi johtaa traagisiin seurauksiin ja sitä tuomiota ehkä sinne sitten kaivata sen päälle enää. Juuri näin, ja se ei auta taas, se tuomitseminen ei auta ketään, se ei auta myöskään turvallisuuden parantamisessa. Ja tyypillisesti onnettomuudet, ne ei johdu jostain yhdestä asiasta. Että esimerkiksi niin kuin meillä, minusta turvallisuustutkintalaki on kirjoitettu hienosti, ja turvallisuustutkintalain perusteluissa vielä sanotaan, että meidän, kun me käsitellään onnettomuuden syytä, niin sillä ei tarkoiteta onnettomuuden välitöntä syytä, vaan syyllä tarkoitetaan kaikkia niitä tapahtuman taustalla olevia välittömiä ja välillisiä seikkoja, jotka mahdollisti sen, että tapahtui. Koska jos ajatellaan, että miten onnettomuuksia ehkäistään, niin niihin asioihin, kun päästään puuttumaan, niin sitten me parannetaan turvallisuutta, että se ei auta yhtään ketään, että sanotaan Niemiselle, että älä ensi kerralla sitten tee näin. No, mainitsit rakenteet ja tämä välilliset seikat, jotka on näitä rakenteita, mikä meitä niin kuin vesillä liikkuu ja ympäröi. Tämä onnettomuus tapahtuu vilkkaasti liikennöidyllä alueella. Voidaan ajatella, että se on semmoinen, eikö niin, välillinen tekijä. On sillä oma merkityksensä, mutta mihin suuntaan se sitten pelaa, että tavallaan jos liikutaan vilkkaasti liikennöidyllä alueella, missä on paljon on ammattiliikennettä ja sitten on huviveneitä, niin senhän pitäisi oikeastaan kahta tärkeämpää olla niillä, jotka siellä kulkee, että esimerkiksi tähystyksestä pidetään jatkuvasti huoli. Näinhän se toisaalta voisi ajatella, että eikö ne auto-onnettomuudetkin usein tapahtuu sillä tutulla tiellä hyvissä olosuhteissa. Näin se on valitettavasti. Sitten jos ollaan ihan avomerellä ja sanotaan, että voidaan vetää 2 vuorokautta eikä nähdä ketään, niin siellä ei ehkä ihan joka sekunti tarvitse katsoa 360 astetta. Just näin. Harri. Joo, VP Putsaston somekentän aika hyvin tässä, että kyllä totuushan on se, että ei pitäisi kommentoida asiaa, joista ei tiedä. Ja somessahan se yksi ongelma on se, että kun lehdistössä on pieni pala jostain onnettomuudesta, niin sen perusteella alkaa sitten niin sanotut asiantuntijat kommentoida, että näinhän siinä on käynyt. Sitten on toinen, joka näkee asian vähän toisella lailla ja siitä se sota lähtee sitten. Ja sehän menee niin kuin fleimi ympärinsä, että en mä tiedä, voiko sille asialle yhtään mitään, mutta näin se vaan menee. Ja ne keksii niitä faktoja sitten itse lisää siltä osin, kun niitä puuttuu. Joo, kyllä. Ja sitten siitä tuleekin usein ihan käsittämättömiä lopputuloksia, plus se on jotenkin jopa koomista, se varmuus, millä siellä esitetään. Joo.
täydellisen asiantuntemattomuuden ja suomalan itsevarmuudella. Itse olen pitänyt valitettavana myös sitä, että se tekee meidän hienolle lajille ja harrastukselle vähän hallaa, että sitten se niin kuin onnettomuudet, no niitä tapahtuu kaikilla elämän osa-alueilla, mutta sitten että se näitä tapahtumia ympäröivä keskustelu ei sitten ehkä niin kuin kannusta ihmisiä hienon harrastuksen pariin, että se saattaa olla vähän mälsä vaikutelman. Ei se ole vain veneilyn ongelma, että kyllähän some teilaa niin kuin joka puolella elämän alueella, niin se nähdään. Myös ammattiliikenteessä on tapahtunut viime aikoina onnettomuuksia, ja tämä sama somekeskusteluhan on toki sitten kytkeytynyt näihinkin. Vielä, Veli-Pekka, sinulle semmoinen kysymys, että uutisissa oli tällä viikolla, oliko myös eilen esillä tällainen tilanne, jossa nyt ei sinänsä ollut sattunut mitään, mutta jossa venäläiset säiliöalukset siirsivät öljyä laivasta toiseen tuossa Paldiskin sataman lähistöllä, mikä on siis Tallinnasta hieman länteenpäin. Ja tämä paikka, missä tapahtui, oli luonnonsuojelualue. Millainen Itämeren ja erityisesti nyt tietenkin Suomenlahden ja Pohjanlahden tämmöinen tilanne tai olosuhteet on tällä hetkellä mahdollisen suuronnettomuuden kannalta? No kyllä ne olosuhteet on hankalat. Ja tietysti kun ajatellaan tätä luontoa tässä Suomenlahdella, Saaristomerellä, niin se on tavattoman herkkää, että se ei kyllä kestä. Tai sanotaan, että vahingot on todella suuret esimerkiksi tämmöisessä ympäristöonnettomuudessa. Ja sen tähden oikeastaan niin kuin meidän skenaariossa voisi sanoa, että semmoinen pahin, mitä tässä voi tapahtua, on, että öljy, säiliöalus ja matkustaja-alus törmäisivät Suomenlahdella. Ja sitten vielä, jos se tapahtuisi sillä tavalla, että on jääolosuhteet, niin se ehkä olisi kaikkein kamalin juttu, mutta joka tapauksessa ekosysteemi, mikä meillä täällä on, niin Itämeren suojeluun on paljon panostettu ja on saatu sitä tilannetta parannettua, niin nyt ei tarvittaisi tämmöistä isoa ympäristöonnettomuutta täällä. Joo, juuri näin. Vesistö on matala ja luonto on herkkä ja valtavan paljon myös siis asutusta sitten rannoilla. Ja tässä on oikeastaan niin kuin kymmeniä metrejä on vaan tyypillinen syvyys tässä Suomenlahdella. Että se on matala. Se on, ja mä oon Välimerellä paljon purjehtunut ja joskus laskeskelin siellä mennessäni, että Suomenlahden koko vesimäärä mahtuisi Turkin länsirannikolla olevaan Bodrumin lahteen. No, niin. Välimeren keskisyvyys on 1,5 kilometriä ja meillä se on 38 metriä Suomenlahdella. Niin siinä on pieni ero vesimäärässä. Kyllä. Että siellä voi upottaa Välimerellä, tai ne on upottanutkin sinne vaikka mitä, ja se ei vielä näy. Että kyllä tässä on niin kuin iso haaste. Kyllä. Tuo oli hyvä vertaus. Jos siirrytään sitten tämmöiseen ihan meidän niin sanottujen tavanveneilijöiden maailmaan ja mietitään näitä turvallisen veneilyn lähtökohtia siinä, niin jos otetaan ensimmäisenä käsittelyyn kalusto, mitä pitäisi veneilijä ottaa huomioon sen oman veneen kunnossa, Harri? No, että se pysyy pinnalla. Eli aika yksinkertaisista asioista on loppujen kyse, että tunne oma veneesi, tunne sen jokainen sopukka ja tiedä kaikki sen läpiviennät, tiedä kaikki sellaiset asiat, jotka voi mennä pieleen ja aiheuttaa sen uppoamisen tai jonkun muun ongelman. Ei se kauhean monimutkaista sitten ole, mutta mä tiedän, että kyllä että sitä laiminlyödään hyvin paljon. Että ostetaan käytetty vene ja tämä on kiva vene, mä lähden heti sillä menemään. Sitten jos jotain sattuu, niin ollaan sormi suussa ja soitetaan meripelastajille tai rannikkovartiosta, että auttakaa. Ja se on ehkä resurssien väärinkäyttöä sitten, että kyllä pitäisi niin kuin sen verran käyttää aikaa siihen veneeseen tutustumiseen, että tietää kaikki sen laitteet ja varusteet ja muut. Vanhan sanoman mukaan petkuttaa ei saa paitsi autokaupoissa. Meillä äskeisessä keskustelussa tai tuossa päivän ensimmäisessä keskustelussa puhuttiin vähän tästä niin kuin veneenomistajan hiljaisesta tiedosta, että jokainen, niin kuin sanoit, tuntee sen, ainakin pitäisi tuntea se oma veneensä, niin kun tässä voikin nyt sitten vedota, että kun tässä on myös turvallisuudesta kysymys, niin venekaupoissa ei saisi sillä lailla petkuttaa, että ne asiat, mitkä oikeasti sitä venettä ylläpitää ja liikuttaa, niin niistä pitäisi ostajalla olla tietoja. Siellä tuli tosi hyvä vinkki siinä lähetyksessä, että tämmöinen saattaen vaihdettava, että jos pääsee vähän entisomistajan kanssa menemään sillä
sillä käytetyllä veneellä, jonka hankkii, niin sehän luo aivan valtavan edun turvallisuuden kannalta. Sitä käytetään kyllä aika paljon yksityisissä kaupoissa nimenomaan. Joo. Ja sitten tietysti tärkeä asia on se ihan veneen valinta, että missä on tarkoitus liikkua sillä, että sulla on sopiva vene siihen, niin siitä se oikeastaan kaikki lähtee. Ja sen jälkeen tullaan just tähän, mitä Harri sanoi, että tarvitsee tuntea se oma vene. No miten sitten ne kamat, mitä siellä veneessä on, mitä niin kuin veneen varustelussa täytyy ottaa huomioon? No, SPV:n sivulta löytyy hyvä katsastusluettelo asioista, jotka veneessä pitäisi olla. Ja tietysti lakikin jo määrittelee tietyt perusasiat. Mutta mä luulisin, että se SPV:n sivulla oleva lista on aika täydellinen. Ja sen kun käy läpi ja miettii, onko mulla näitä ja jos ei ole, niin... Ja seuraan liittyminen on ehkä uudelle veneen omistajalle se kaikkein tärkein asia. Että, koska sitten kun sä liityt johonkin seuraan, niin siellä on sitten samanhenkisiä kavereita paljon, jotka kertoo sulle, mikä sun veneessä on pielessä. Toivottavasti lempeästi vailla sarkasmia. Joo, tämä oli harkittu sarkasmi. Mutta jos ajatellaan varustusta, niin oikeastaan ne varusteet, jotka mahdollistaa turvallisen veneilyn, turvallisen navigoinnin, ja silloin lähdetään ihan merikartoista liikkeelle. Mm-hmm. Ja sitten tullaan tietysti pelastautumisvälineisiin. Ja kummatkin nämä sekä navigoinnin apuvälineet, on ne sitten sähköisiä tai perinteisiä, niin sun täytyy perehtyä niihinkin etukäteen. Ja samaten pelastautumisvälineisiin. Et me varmaan keskustellaan tänään vielä näistä pelastautumisvälineistä, mutta mä oon jotenkin mä oon ihan kyllästymiseen asti kuullut niitä juttuja, jos kysyy, että miksi ei ollut pelastusliivit päälle? No ei, kato, mä otan noin sit, kun rupeaa tapahtumaan. Ja sit, kun me taas tutkitaan, niin ne on monesti sit, kun alkaa tapahtua, niin sitten ei ole muuta vaihtoehtoa enää, kuin korkeintaan häipyy veteen siitä. Et jos esimerkiksi vene syttyy konetilasta palamaan, niin sitten ei enää haeta yhtään mistään mitään pelastautumisvälineitä ja pueta niitä, ja varsinkin jos siellä on lapsia, joita pitää vielä auttaa, logiikka voisi olla sama kuin, että jos autossa laittaisi turvavyön kiinni vähän ennen kolaria. Niin. Tuo oli hyvin sanottu, ja sehän kuulostaa ihan idioottimaiselta. Niin kuulostaa. Me on opittu siihen turvavyöhön pitkän ajan kuluessa, niin miksei se ole yhtään automaattista. Ja itse asiassa tämä, kun puhuit turvavyöstä, niin mä sanoisin, että mä olen sen ikäinen, että mä muistan jollain tavalla sieltä 70-luvulta, omasta lapsuudesta, kun autoihin turvavyö tuli pakolliseksi, joo, niin miten vanhat kuppet oli sitä mieltä, että se hiertää ja ei tuu ja henkeä ahdistaa ja ei tuu, se häiritsee mun turvallista ajamista, kun mulla on tuommoiset remelit. Joo. Tavallaan se sama keskustelu on nyt veneilyn pelastautumisvälineissä, että ei tuu mitään, kun mulla on tämmöiset hankalat. Ja jos ajatellaan, kuinka paljon esimerkiksi kelluntavälineet on kehittynyt tässä, just. Ja on paukkuliivejä ja kaikki, jotka... Ne ei ole niitä Ruotsin laivan korkkiliivejä enää. Niin, just näin, joo. Just näin. Ne on mukavia. Joo. Minkälaisia näihin pelastautumisvälineisiin voidaan itse asiassa jatkaa niistä, niin kuinka paljon tämmöinen perusveneilijä tarvitsee harjaannusta osatakseen ja ymmärtääkseen niin kuin omien turvallisuusvälineiden käyttämisen? Ei paljon. Se on helppo oppia. Siis ei omien... välineiden, pelastautumisvälineiden käyttöön, niin mä sanoisin, että se on mieluumminkin minuutteja kuin tunteja, mutta sitä pitäisi katsoa ja aina silloin tällöin kokeilla, että onko ne kunnossa, onko kaikki haat ja muut, että ne toimii. Ja sitten on tietysti paukkuliiveistä, että katsoa, että onko se vielä semmoinen, että se voisi täyttyä, kun paha paikka tulee. Et loppujen helppoa se on, mutta se vaatii sen oman juttunsa. Tuosta paukkuliiveistä voisi todeta sen verran, että tuolla laituriparlamentissa kun kiertelee ja kattelee, niin edelleen on hyvin paljon paukkuliivejä, joita omistajat ei ole 10 vuoteen tarkastanut. Sitten mä kysyn, että oletko ihan varma, että se toimii. No kyllä sen pitäisi toimia. Niin, pitäisi toimia. Ihan sama koskee plottereita, eli näitä karttapiirtureita. Niin koska olet päivittänyt karttapiirturin, eli plotterin ohjelmista, voiko niitä päivittää, on yleinen vastaus. Että kyllä tässä on niinku kaksi semmoista ihan piikkiä. Ja sitten tullaan pelastusliiveihin, on ne sitten paukkuliivit tai perinteisemmän malliset, niin on haararemmi. Niin sen käyttö, että meillä on siis ihan tyyriitä
tyyriitä semmoisia pelastusliivejä, jos ei ole haararemmiä lähtökohtaisesti ollenkaan, niin mä en suosittele ketään ostamaan niitä. Koska varsinkin jos tiputaan kylmään veteen, hiukan huono keli, niin ne nousee kaulaan, että sillä ei karusti voi sanoa, että haararemmittömistä pelastusliiveistä suurin hyöty on se, että ruumis löytyy helpommin, ei tarvitse hakea pohjasta. Just näin. Ja sitten kun näkee, että on esimerkiksi muksuja, niin niillä on aika usein muksut pidetään pelastusliivejä hyvin päällä, mutta usein näkee, että niiden haararemmiä ei ole kiinnitetty. Joo. Niin ei ole ollenkaan hyvä. Eli tavallaan äärimmäisen yksinkertainen osa sitä omaa pelastautumisvälinettä, mutta ei ymmärretä, mikä se merkitys on. Me on meidän edellisessä hukkumiskuolematutkinnassa, me käytiin vielä läpi näitä haararemmillisiä ja remmittömiä just sen takia, koska löytyi ruumiita niin, että oli kelluntavälineitä kyllä, mutta ei haararemmiä. Niin ei ole hyviä vehkeitä tämmöiset haararemmittömät. Joo. Koulutuksissa on usein tullut esille tuo, että kuinka kireellä se haararemmi sit pitää olla, niin mä oon yleensä sanonut, että 2-E ja sitten vähän takaisin miehillä. Joo, tästä on tosiaan testituloksiakin julkaistu ja sehän tosiaan on näin. Ja veden varaan kun joudutaan, niin monestihan se tilanne on se, että veden varaan joutunut ihminen ei välttämättä ole enää liikuntakunnossa. Jos se on joku isku, törmäys, huomi osunut kenties just johonkin, näin. Niin silloin se oikea kellumisasento saattaa olla jo kaikki kaikessa. Että ei pysty enää omalla toiminnallaan siellä vedessä sitten auttamaan itseänsä. Kyllä. Ja lapsista tietenkin puhumattakaan, koska heillä sitten uimataidonkin kanssa ja on sitten. Ja aina silloin, jos oikeassa tilanteessa joudutaan pelastautumisvälineitä käyttämään, niin silloin on hätä. Ja silloin ihminen toimii myös ihan eri lailla kuin kaikessa rauhassa normaalitilanteessa. Just näin. Ja pelkästään veneestä putoaminen on yksi asia, joka on ihmiselle yleensä se ensimmäinen kerta, kun sehän on veden kanssa yhteydessä veneensä ulkopuolella. Joo. Ja tämä yksi koulutuksen perusasioita, mitä aina toivotetaan, että harjoitelkaa aina keväällä, kun aloitatte kauden, niin menkää siihen veneen viereen vaikka uimaan liivit päälle ja kokeilkaa kiivetä siihen veneeseen ilman apua. Se jää monelta tekemättä. Saati siitä, kun merellä putoat. Se on just näin. Se on just näin. Ja tämä on niin kuin hirveän tärkeä asia, mitä Harri sanoi, että toi on sitä harjoittelua. Ei siihen tarvitse käyttää ihan hirveästi aikaa, mutta sitä pitäisi tehdä säännöllisesti ja oikeastaan joka kerta veneilykauden alkupuolellakin, niin kun kokeilee niitä vehkeitä, niin on tosi hyvä, jos vielä käy vedessä. Sehän on niin kuin, myös niin kuin voi ajatella niin, että sehän on niin kuin mahtavaa ajanvietettäkin tavallaan, että mitäs kun ollaan kesällä ja on ehkä kiireetön meininki, mitäs tänään tehtäisiin. No hei, lähdetäänpäs kokeilemaan tämmöistä man overboard -tilannetta ja katsotaan samalla, miten tämä heittonaru, ai piru vie, se onkin solmussa. Joo, kyllä. Ja niin edelleen, niin siinä tulee myös ne omat välineet tutuksi, koska tottahan se on, että ei niitä tule oikein sitten käytettyä ja testattua muuta kuin silloin, kun on pakko ja se on sitten jo vähän liian myöhäistä. Ja muksut tykkää tosta. Joo, totta. Mielikuvaharjoittelu on semmoinen, mitä kannattaa harrastaa koko kesän ja nimenomaan, jos on lapsia mukana, niin mä oon usein tehnyt sitä, että lapsilta kysynyt, että mikä voisi mennä pieleen nyt. Ja miten siitä selvitään. Niin sieltä tulee aivan uskomattomia ehdotuksia, kun niitä ei ole koulutus, niiden ajattelumaailmaa ja koulutus pilannut, vaan sieltä tulee spontaaneja, jotka on myös aika hyviä, että kannattaa käyttää sitäkin mahdollisuutta. Kiitos vinkistä tuohon. Hauskaa. Kyllä. Hyvä. Kaluston pitää olla kunnossa ja jonkunlainen ymmärrys siitä, miten sitä käytetään. Ja nimenomaan omasta veneestä, koska voisi sanoa, että veneet aika paljon yksilöitä, niin sun pitää perehtyä just sun veneen, jos sulla on moottori, niin sen ominaisuuksia ja miten sitä huolletaan, että se pysyy käyttökunnossa. Joo. Ja veneissä on niin kuin yksilöinä ja malleina niin valtavia eroja, että itselle oli jonkunlainen shokki, vaihdettiin eväkölisestä pitkäköliseen ja ensimmäisenä kahtena ei kääntynytkään ja sitten myös veneen massan kanssa se hallinta, niin kyllä siinä täytyy tunnustaa, että pari riskipaikkaa oli, kun ei ole loppinut vielä vanhasta pois ja ajattelee, että tämä menee näin, mutta se ei menekään näin. Ja se on sitten semmoinen juttu, että siinä kanssa pitää olla nöyränä. Kyllä. Kalusto ja vene hallinnassa, miten on sitten päällikön ja miehistön laita? Päälliköllähän on veneessä ihan, eikö niin, lakiin kirjoittu vastuu. Lakiin perustuva nyt vastuu, kyllä.
ja velvollisuudet? Niin kuin tuossa tuli jo ilmi, niin sä oot reservilaivaston komentajakapteeni, voisi ajatella, että komentajavastuusta on sitäkin kautta kokemusta, mutta miten toimii hyvä päällikkö matkaveneessä? Jos mä aloitan, niin mä sanoisin näin, että on tärkeää matkaveneessä, että päällikkö osallistaa ihmiset. Ja mä sanoisin, että meidän kokemuksen mukaan esimerkiksi tähystämisen puutteet on keskeinen asia onnettomuuksien taustalla, niin loppujen lopuksi normaalissa huviveneessä, silloin kun liikutaan, niin siellä ei oikeastaan pitäisi olla turisteja, vaan kaikki, jotka on siellä mukana, niin jollain tavalla osallistuu siihen kulkutapahtumaan esimerkiksi tähystämällä. Ja tietysti hyvä vastuullinen päällikkö on sellainen, joka oikeasti kantaa huolta siitä väestä, joka on, ja siitä reitistä, jolloin on myös suunniteltu asiat etukäteen, eikä vaan, että lähdetään jonnekin ja improvisoidaan. Joo. Harri? No joo, kyllä mainitsit tuon vesiliikennelain, niin kyllähän siellä selkeästi määritellään, mitkä on päällikön vastuut. Ja käytännössähän ne oleelliset asiat on siinä osittain, mitä VP sanoi, että sun pitää osallistaa se porukka ja nimenomaan opastaa veneessä oleva väki, miehistö siihen, että missä on veneen turvallisuusvälineet, miten tehdään hätäilmoitus, miten toimitaan eri tilanteissa, kuka vastaa mistäkin ja sitten toi tähystys ja tähystys, ne on ne kolme tärkeintä asiaa. Tähystys on hirveän tärkeä. Se on ehkä, en tiedä onnettomuuksista niin kuin kokonaisuutena, mutta iso osa on tähystyksen puutetta. Joo, kyllä. Ja sitten musta tuntuu, että niin kuin nykyään ihmisillä on kaiken näköisiä sähköisiä härpäkkeitä, niin ei pelkästään se, että ei ole enää perinteisiä navigointivälineitä monesti, vaan mennään sen plotterin kanssa. Mutta ei katsota edes sitä plotteria, vaan ollaan Facebookissa tai tehdään sillä kännykällä tai tabletilla jotakin ihan muuta. Ja pistetään automaattia päälle, että se on jotenkin... Mutta tavallaan niin kuin oman ajattelumaailman ihan vastasta, koska silloin kun ollaan vesillä liikkeellä, niin se, joka vastaa veneen kuljettamisesta ja hänellä on apulaiset, niin niiden pitää keskittyä siihen kuljettamistapahtumaan. Et se on ihan yhtä tyhmää, jos veneen päällikkö tai kuljettamisesta vastaavat ihmiset touhuu jotain muuta kuin se, että autolla ja edes tekstaa tai on Facebookissa. Ei ole fiksua hommaa, mutta ihmiset ymmärtää jotenkin paremmin sen, että autolaajaes ei pitäisi touhuta muuta, mutta jotenkin varsinkin veneilyssä, siis niin kuin purjeveneilyssä, niin se matkanopeus on sen verran hidas, että jotenkin siitä tulee semmoinen olo, että tässä kerkee tekee muutakin, mutta ei pitäisi tehdä. Joo. Sitten satamassa on hyvää aikaa tehdä. Ja tuohon voisi lisätä vielä sen, että monta kommenttia kuullut siitä, että vaikka ei katsotkaan sitä kännykkää, jos on se plotteri siinä, niin katsotaan sitä plotteria ja ajetaan. Ja sitten törmätään johonkin. Mä en nähnyt sitä plotterissa, koska ei se olekaan tutka. Monilla on se ajatus vielä uusilla käyttäjillä, että hei, tästähän pitäisi näkyä kaikki, mitä on ympärillä. Sepä se, ja jos ei sitä ole päivitetty, niin ainakin Helsingin edustalla, jos ajelet päivittämättömällä plotterilla, niin se kohta, mihin plotteri kertoi sinun mennä, niin siinä on nykyään länsisatama. Joo, hullummillaan näin. Ja sitten niin kuin tämä, mitä Harri sanoi, tämä on tosi tärkeä juttu, että ihan perusasia on se, että plotteri ei näytä muuta liikennettä, mutta monet kuvittelee, että se on, tai niin kuin, ne ajaa ikään kuin ne ajaisi tutkalla, kun ne ajaa plotterilla, kun siellä ei näy ketään muuta. Viivoja pitkin. Ja siinä on siellä. No tämä on sitten vielä yksi, että niin kuin oikein harjaantumattomat, niin ne ajaa viivaa pitkin. Joo, mä oon nähnyt Porkkalaan selällä muutamana kesänä tilanteen, jossa tulee muutama vene peräkkäin sitä viivaa pitkin, ja vastaan tulee samanlainen kolonne, ja viime hetkessä rupeaa tulemaan hirveitä vaihtoliikkeitä, vaikka tilaa olisi kilometri joka suuntaan. Juuri näin. Että on tyypillistä. Ja plotterissa ehkä yksi, mitä tuli mieleen plotterista vielä, niin nopeakulkuisella veneellä plotterin lukeminen on erittäin vaarallista, koska siellä on se päivitystiheys on sen verran hidas, siellä on sekunnin verran päivitystä, kun tulee satelliitista, ja sitten se plotteri itse laskee uuden kartta sijaan, niin sulla voi olla jopa maksimissaan 3 sekunnin viive siinä sijaintissa. Se on tosi paljon. Ja kun sä ajat 30 solmua ja sulla on 3 sekunnin viive, niin sä oot kivellä jo ennen kuin sä huomaat. Kyllä. Ja eihän se millin tarkka myöskään ole, että
pienellä satama-alueella kenties tai jossakin muualla, niin se saattaa näyttää veneen paikan näin, vaikka tosiasiassa se viitta onkin vähän eri paikassa, että kyllähän se pitää se oma sijainti siinäkin mielessä ymmärtää. Tuo oli, Veli-Pekka, hyvä asia, mitä sanoit tuosta osallistamisesta. Mm. Itse kun kuitenkin aikuisiällä, mutta kuitenkin merkittävästi nuorempana aloitin puridusharrastuksen, niin ajattelin olla hyvä isäntä, enkä kiusannut miehistöä liikaa tehtävillä, että en minä nyt kehtaa heiltä pyytää. Mulla meni jokunen vuosi oivaltaa se, että he viihtyvät veneillä paljon paremmin, jos heillä on jotakin hommaa siellä. Että kyllä kannattaa kehdata. Se on ihan totta. Mikä sitten, jos ajatellaan miehistön keskinäistä tai miehistön ja kapteenin välistä vuorovaikutusta vesillä ja veneessä, niin mitä siellä voi mennä vikaan? No, oletetaan. Mä voisin sanoa, että vaikeinta se on, jos kaveriporukka lähtee vaikka vuokravenillä liikkeelle. Siellä voi olla vaikea sen yhden osoittaa tai sanoa, että minä olen kapteeni, minua totellaan, koska se hierarkiaan se ei istu. Joo. Se on kaveriporukka ja silloin voi tulla haasteita, jos tulee tiukka paikka. Että kyllä se täytyy tehdä selväksi ennen kuin lähdetään liikkeelle, että miten tässä toimitaan ja kuka vastaa. Ja sitten kun ollaan, niin ei olla tarpeeksi, ei kommunikoida keskenään. Mm. Oletetaan, että kun Masa tekee noin, niin se varmaan ajattelee tätä ja sitten mä voin tehdä tätä. Mm. Et sehän on sitten kysymys harrasteveneilystä tai ammattimerenkulusta, niin komentosilta yhteistyö, niin sehän on ihan keskeistä, että kaikilla on yhtenäinen käsitys, mitä tässä ollaan tekemässä ja millä konstilla, millä vehkeillä. Niin tämä on ihan sama, puhutaan veneistä tai sitten isoista laivoista, ja silloin pitää koko ajan kommunikoida. Mm. Et meillä on ikäviä esimerkkejä myös ammattimerenkulun puolelta siitä, että oletetaan, kun me ollaan ammattilaisia ja toi on ammattilainen, että kaikki tietää, mutta puutteellisesta kommunikoinnista johtuen, niin sitten käykin huonosti. Ja päällikön on niin kuin oltava varma siitä, että kun hän antaa jonkun komennon, niin hän on oltava varma siitä, että se, joka sen kuulee, niin ymmärtää sen samalla lailla kuin hän sanoo. Juuri näin. Mä annan yhden esimerkin, mitä mä käytän koulutuksessa. Mm. Sun pitäisi, VP, nyt tehdä heti, kun mä sanon, niin se, mitä mä sanon. Mm. Katso oikealla. Ei kun oikealla. Sun oikea, mun oikea. Niin. Sä oot veneen kellolla ja katsot taaksepäin ja vaara uhkaa oikealta. Mä sanon vaara oikealla. Niin, mä katsoin väärää suuntaan. Niin. On varmaan kaikille tuttu tilanne. Kyllä, kyllä. Siis tää on yksi esimerkki siitä kommunikaation tärkeydestä. Että se pitää olla se, että se on annettu oikeassa ajassa, mutta myös oikealla tavalla. Juuri näin. Ja toki siitä on myös niin kuin hyvä keskustella vesille, kun lähdetään liikenteeseen, niin että mitkä ne säännöt on. Itse olin mukana osana puolalaisen ison purinveneen miehistöä ja aprikoin ääneen vaan reittivalintaamme. En mitenkään kyseenalaistaa sitä, vaan aprikoin ylipäätään pohdin. Sain hyvin vihaisen katseen kaverilta, joka sanoi, että never do that. Captain. Ja tarkoitti vain sitä, että kapteenin auktoriteetti on niin pyhä, että näin. Ja mä ymmärrän tämän, minäkään itsekään haluan, että kuka tulee minun reittisuunnitelmiini kyseenalaistamaan. Mutta missä tilanteessa miehistön pitäisi, miten miehistö voi auttaa kapteenia suoriutumaan tehtävissä? Muotoillaan tämä näin. Tähystys. Se on, ja sitten tietysti jos näyttää siltä, että asiat ei ole kunnossa, niin esittää ystävällisiä kysymyksiä. Onko se nyt ihan varmaa, että me ollaan täällä, missä meidän pitäisi? Ne on tietysti kiusallisia ja voi olla, että ne ensin torjutaan, koska todennäköisesti se vastuullinen on varma, mutta se pitäisi jotenkin se varmuus saada rikottua, jos taas kysyjä on oikeasti epävarma, että hetkinen. Ja meillä on siis ihan ammattimerenkulus ajettu paatti todella semmoiseen paikkaan, että jos olisi vähän ajateltu, kun katsotaan ulos, että hei, nyt me ollaan ihan jossain muualla, kun meidän pitäisi tällä vehkeellä, ei voi olla tämmöisessä paikassa. Vedettiin Ectixel-harjoitusviivaa pitkin vaan ja uskottiin, että kun sähköinen laite näyttää, että tästä voi mennä, niin täytyy voida, vaikka ei kukaan ollut koskaan tarkoittanutkaan, että sillä aluksella pystytään semmoista reittiä ajamaan. Nyt kiinnostaa ihan tälleen onnettomuustutkinnan näkökulmasta, niin miten se oikeastaan menee, jos ammattiliikenteessä kippari antaa esimerkiksi määräyksen, joka ei ole toteuttamiskelpoinen, eikö niin, että... On siinä velvollisuus silloin, että ei sokeasti saa vaan hulluja käskyjä täyttää. Joo.
Paljon meillä on aikaa, katsotaan tähän väliin. Meillä on vielä oikein mukavasti aikaa. No, sitten mennään. Tietenkin tämmöinen iso muuttuja vesillä on nämä olosuhteet, missä sitä harrastusta tehdään. Ensin tämmöinen kysymys, Harri, aloitetaan vaikka sinusta, niin mitkä on pahimmat olosuhteet, missä olet vesillä joutunut olemaan? No sanotaan, että kyllä semmoinen yksi läheltä piti tilanne oli joskus 15 vuotta sitten. Hangon läntisellä oli siihen aikaan vielä semmoinen veneilyväylä, joka meni itä- ja länsisuunnasta kivikkojen keskeltä. Ja sitä, mulla oli siihen aikaan semmoinen käsi GPS paperikartan tukena. Mä olin sinne syöttänyt sitten tämän reitin ja ajanut sen useampana vuonna edestakaisin, jolloin mä tiesin tarkalleen, missä se menee. Sitten eräänä vuonna tultiin takas Helsinkiä kohti ja katsoin, että tuossa kohtaa pitäisi kääntyä. Okei, nyt käännytään ja sitten ehkä 30 sekuntia sen jälkeen, kun on käännytty, mä olin, että missä ne kepit on. Reimareita ei näy missään, joka puolella kuohuu vesi. Alkaa olla pimeätä ja sataa vettä. Ja sitten katson kepsistä ja kepsi näyttää edelleen, että pakko mun on mennä tästä nyt, koska mä luotan tähän vehkeeseen. Mä tiedän, että tuosta kohtaa piti kääntyä. Joo. Ja jälkeenpäin sitten se meni hienosti se homma ja menin sitten Hankoon ja siellä toimistossa menin katsomaan sitten, että mikä tämä homman nimi on. Ja kaveri sanoi, että joo, ne kepit poistettiin viime talvena. Että eikö sä ole päivittänyt sun karttaa tällä tiedonantoja veneilijällä? No en nyt, joo. En just ollut päivittänyt. Että siitä ei ollut kuin 5 kuukautta, kun se oli poistettu. Ja kepsi pelasti mut silloin, koska mä luotin siihen. Joo. Mutta siis normaalistihan se on apuväline, paperikartta on se, millä navigoidaan. Mutta tämmöisessä tilanteessa niin se oli ehkä pahin, missä mä oon ollut. Aika kova paikka. Mites Veli-Pekka sinulla? No kyllä mä sanoisin, että omat pahimmat tilanteet liittyy oikeastaan niin kuin tuuleen, aallonkorkeuteen ja sitten siihen, että yhtäkkiä näkyvyys häipyy. Et merellähän voi olla niin, että hyvin äkkiä näkyvyys häipyy, ja jos on vähän nopeutta ja meneekin saajat yhtäkkiä sumuun tai merisavuun, niin siinä hetken aikaa, mitä tässä nyt pitäisi tehdä, mutta se on vain kahvat ylös ja kaikessa rauhassa. Ehkä vähän tämmöinen, jos katsoo yhden tapauksen, niin mä olin Helsingin edustalla silloin, kun tuossa kulki niitä nopeita Tallinnan aluksia. Ihan pläkä, olin pienellä veneellä siinä liikkeellä ja katsoin, että tuolta semmoinen tulee ja olin aika kaukana. Ja oikeastaan vähän niin kuin seurailin sitä sillä lailla etää, enkä älynnyt sen peräaaltoa. Ja sitten yhtäkkiä, kun sieltä tuleekin semmoinen seinä vastaan, niin sitten oli, että nyt Nurmen pojalta tuli uimareissu, mutta ei sentään. Et sain hallittua, mutta se on jäänyt kyllä mieleen, että tavallaan niin kuin muu liikenne, hyvä keli, niin kuin ei mitään pitänyt olla. Mutta en älynnyt vaan, että siitä tulee iso, niin kauhea peräaalto, mutta siitäkin oppi. Joo. Miten vastuullinen veneilijä luonnollisesti seuraa säätiedotuksia ja ilmoituksia, mitä on tulossa? Ennustaminen on kuulemma kehittynyt kovasti, vaikka oma kokemus ei aina tuekaan sitä. Mutta tosiasiahan on se, että ennusteet pitää aika hyvin paikkansa, mutta ei aina. Mitä pitää tehdä silloin, kun yhtäkkiä huomaa olevansa vaikka sumussa paikassa, jossa on kenties vaara raskaasta liikenteestä tai tuulen nopeus on moninkertainen siihen, mitä on ilmoitettu? No kyllä sun silloin pitää olla tietoinen olinpaikasta, niin kuin sun pitää koko ajan tietää, missä sä olet. Ja kun sä tiedät, missä sä olet, sä voit katsoa kartasta, että okei, tästä kun mä menen 50 metriä vaikka oikealle, niin mä pääsen matalikolle, silloin aika on laivattu päälle, ja mä pääsen jonkun saaren lähelle tai jonkun merimerkin taakse piiloon, ja niin sanotusti sitä piiloon. Ja eli, hakee sitä suojaa. Joo, eli pois väylältä ainakin heti. No jos ajatellaan nyt tilanne, että syystä tai toisesta pitää pyytää apua ja se oma sijainti, niin miten hätäkeskuksen kanssa tai mitä hätäkeskuksen kanssa kannattaa toimia silloin, kun apua kutsuu paikalle? Mistä sen sijainnin saa selville, jos se on jossakin jotenkin siinä hätätilanteen eskaloituessa jotenkin päässyt hukkumaan? Se on aika lailla laitekohtainen juttu. Jos olet kännykkäverkon alueella ja soitat sinne
aika 112 sovelluksilla, niin se kertoo tuota sijainnin, vaikkakin alkuun se ilmeisesti hävisi se sijainti siinä vaiheessa, kun se siirtyi hätäkeskuksesta meripelastuskeskukseen, mutta nykyään se kai toimii perille asti. Ja sitten jos ei ole kännykkäverkon alueella, sulla todennäköisesti on VHF, niin kuin valistuneella veneilijällä pitäisi olla, VHF-radiopuhelimella, joka on yhdistetty GPS:ään, niin se kertoo sijainnin. Mutta jos ei näitä ole, niin silloin sun pitää palata siihen lähtöruutuun, eli tiedä koko ajan sijaintisi. Ja tämä on oikeastaan, niin kuin, tämä sun kysymys on sillä lailla paljastava, että jos sä kysyt, että miten sä kerrot sun sijainnin, jos et sä tiedä, niin silloinhan sä oot jo pielessä, kun sä et tiedä, mikä sun sijainti on. Että jos sä toimit niin kuin vesillä pitää olla, että sä koko ajan sä tiedät, missä olet, niin silloin sä tiedät sun koordinaatit, sä pystyt kertomaan ne eteenpäin. Just näin. Ja palataan tuohon vielä. Meillä on varmasti kuitenkin paljon veneilyharrastamista aloittavia ihmisiä tai harrastuksista kiinnostuneita, niin ne koordinaatit ja tämmöiset ikään kuin perusasiat on hyvä opetella. Ja sitten se plotteri on paperikartan apuna aivan erinomainen. Ei sitä, sit jos nyt on tilanne, ettei osaa sanoa, että miten se meni läntistä itäistä, niin lukekaa vaan ne numerosarjat, mitä siellä lukee. Hätäkeskuksessa kyllä tiedetään, mitä ne tarkoittaa ja apu tulee oikeaan paikkaan. Että siellä ymmärretään kyllä, mitä ne tarkoittaa sitten siinä tilanteessa. Harri, sulla oli tähän teemaan liittyen erinomainen kuva. Joo, mä olen, niin kuin sanoin, niin olen kouluttanut pitkään ja nimenomaan aloittelevia veneilijöitä. He kysyivät vuosikausia, multa kysyttiin, että mitkä on ne veneilijän tärkeimmät asiat, mitä pitää mielessä, kun lähtee tuonne merille. Niin mä sitten piirtelin ajatuksissani semmoisen kolmion, jossa on kolme tärkeintä asiaa ja sitten vielä tyhjä kohta siellä keskellä. Eli kaikkein tärkein asia on se, että älä putoa veneestä. Koska jos sä putoat veneestä, niin ei sua kukaan auta, jos sä oot yksin. Ja vaikka siellä olisi sitten puoliso mukana, niin saakohan sut ylös veneestä. Eli se on kaikkein tärkein juttu. Okei, jos sä pysyt veneessä, niin toinen tärkeä asia on, että älä ole kenenkään tiellä. Älä jää siihen väylälle ihmettelemään, jos sä oot eksynyt, että missä sä oot, vaan aja sinne väylän sivuun. Älä ole kenenkään tiellä koskaan. Kolmas tärkeä asia, että älä törmää mihinkään. Ei saareen, ei laituriin, ei toiseen veneeseen, ei mihinkään. Ja näitä kun sä suoritat menestyksellisesti, sä oot jo aika hyvä veneilijä. Sitten vielä tuohon keskelle tuli se kaikkein tärkein asia, että tiedä koko ajan, missä oot. Ja näillä neljällä, niin sä oot jo 95% hyvä veneilijä. Nyt lähdetään tänne. No. Kiitos, toi oli erinomainen summaus. Onko vielä, jos tähän loppuun, niin näistä olosuhteista, mitä säästä näistä olosuhteista on niin kuin jokaisen veneilijän hyvä yleisesti ottaa ymmärtää? No mä sanon sen, että tämä perusjuttu on tietenkin ennusteiden seuraaminen, niin kuin oikeasti ennusteiden seuraaminen ja seuraaminen sillä reitillä, mitä on tarkoitus ajaa. Mutta sen lisäksi vielä se jatkuva sään havainnoiminen, koska niin kuin tiedämme, että sääolosuhteet voi paikallisesti muuttua aika äkkiäkin. Niin tästä se tulee se yhdistelmä, että ennakoidaan ennusteita seuraamalla, mutta sitten jatkuvasti seurataan vielä sitä sään muutosta. Ja tavallaan opetellaan myös niitä merkkejä, että mitä se tarkoittaa, että mitä voi seurata pilvimuodostelmien muuttumisesta ja mitkä merkit ennustaa sitä, että tuolla ei ehkä olekaan nyt hyvää tulossa. Tähän väliin pieni mainospala. SPV:n verkkosivuilta verkkokaupasta löytyy muun muassa mainio veneilijän sääkirja, jossa on myös sitten tosi hyviä vinkkejä siihen, että miten pystyy myös sitä omaa ympäristöänsä vesillä havainnoimalla ja tarkkailemalla niin kuin ymmärtää niitä ympärillä tapahtuvia asioita. Ja nyt kun tässä mainostamaan aloitettiin, niin vedetään vielä toinenkin. Puhuimme näistä välineistä, mitä veneillä tarvitaan. Katsastusvarusteet tuli mainittua. Jos liityt pursiseuraan, niin yksi lukuisista jäsenedustasi on se, että kotiin kolahtaa Nautic-lehti. Tuoreimmasta numerosta löytyy katsastusvarusteiden lisäksi 10 tärkeintä venekampetta, mitkä kannattaa hankkia listaus. Esimerkiksi siinä on mainio vinkki myös sitten turvalliseen veneilyyn. Voitaisiin alkaa päättelemään tätä meidän keskustelua. Otetaan loppuun vielä sitten kun päätämme, niin Trossi
Merispelastusseuran Trossi-palvelusta pieni havainnollinen videopätkä. Siihenkin tässä yhteydessä lämmin suositus, kannattaa liittyä Trossi-jäseneksi, niin kun se hätä koittaa, niin jos on sellainen pienempi hätä varsinkin, niin veneenhinauspalvelut ja muut tapahtuu sitten sen jälkeen maksutta. Niin, hyvät herrat, lämmin kiitos osallistumisesta SPV Virtuaaliviikolla. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos. Trossi, fiksu veneilijän merkki. Joo, eli käärmeluoto ja luoda ja perämoottori alkoi piiputtaa, joo. Ja sulta löytyi toi Trossi. Meillä menee semmonen vartin verran, niin me tullaan siihen. Kiitti, moi! Joo, mä ajoin tossa saarten välissä ja itse alkoi piiputtaa ja väkkiä ja mä pääsin tähän laituriin ja yritin katsoa sitä, mutta en nähnyt mitään vikaa siinä. Ja mä yritin käynnistää, niin koska nää lähtemään käyntiin ollenkaan. Sulla on Trossi, niin sä sanoit? On. Joo, joo. Tuuli painoi aika kovin sitä venettä sitä laituriin vasten, että jos olisi keulasta ottanut vedon siitä ulos, niin se olisi kone kääntynyt sitä laituriin vasten. Ja kun tuosta kevyestä veneestä oli kysymys, niin se sai sieltä sitten etuknaapeista niin vielä takaknaapin kautta vähän vetoa siihen päälle, ja jolloin ne sai sen veneen peruuttamalla ulos siitä laiturista. Ja sitten vaan veneenomistaja irrotti sen siitä peräknaapista ja sitten se siirtyi ihan normaaliin perähinaukseen ja ongelmitta. Trossi, fiksu veneilijän merkki. Vikla, kansainväliseltä nimeltään Snipe, on Suomen suosituin kahden hengen kevytvene. Vikla sopii kaikille, naisille ja miehille, teinistä vaariin. Viklapurjehdus on helppo aloittaa ja se tarjoaa sopivasti haasteita, onnistumisen elämyksiä, tasa-arvoista yhteisöllisyyttä ja elinikäisiä kaveruuksia. Tulevalla purjehduskaudella on tarjolla kattavasti kotimaisia ja kansainvälisiä kilpailuja sekä valmennustilaisuuksia. Viklaliitto järjestää myös kaikille avoimia TriSnipe-kokeilutapahtumia useilla paikkakunnilla. Tule mukaan katsomaan, olisiko viklapurjehdus sinun juttusi. Lisätietoja netissä snipe.fi tai Suomen Viklaliiton Facebook-sivuilla. Viklapurjehtijat onnittelevat 10-vuotiaasta Suomen purjehdus ja veneilyä.
oikein hyvää 10-vuotisjuhlapäivää SPV. Exastark Ocean Racing Society elää jännittäviä aikoja. Samalla kun meidän XP44 vene on palaamassa Itämeren avomeripurjehdus mittelöihin, on meillä lähdössä täysin uusi vaihe meidän kansainvälisessä kilpapurjehdusprojektissa. Tämän uuden vaiheen pohjana meillä on Infinity 52R-tyyppinen foilaava raaseri, jota parhaillaan valmistetaan Michiganissa USA:ssa. Heinäkuun aikana tapahtuvan veneen vesille laskun jälkeen me lähdetään metsästämään Rorkin mestaruussarjan ihan korkeimpia sijoituksia tavoitteena kirkastaa meidän 18-19 kaudella saavuttama 4. sija. Samalla me haetaan jatkoa 18 kesällä Volvo Round Island jahtreississä saavutetulle luokkavoitolle ja toivotaan, että pystyttäisiin ensimmäisenä suomalaistiiminä tuomaan tänne Härmään joku iso Rorg-pokaali jostain vielä merkittävämmästä kilpailusta. Oikein hyvää juhlapäivän jatkoa, SPV! Turun Pursiseura on aktiivinen toimija ja liikuttaja, joka tarjoaa mahdollisuuksia koko perheelle kuntoliikunnasta huippu-urheiluun. Seuran kotisatama Ruissalossa on ympäristöystävällinen Roope-satama. Lisäksi Turun Pursiseuralla on 3 omaa saarta jäsenten virkistyskäyttöön. Seuran junioritoiminnalla on Olympiakomitean ja Suomen purjehdus- ja veneilyn myöntämä tähtiseuratunnus.